Tarinan-omaiset podcast. Tarinan-omaiset on Mikkelin seudun omaishoitajat ja läheiset ry:n podcast, josta kuulet erilaisten omaishoitoperheiden tarinoita ja ajatuksia. Tämä on podcastin ensimmäinen kausi ja nyt ääneen pääsevät miehet. Tervetuloa mukaan! Osa 1. Työssäkäyvän omaishoitajan tarina. Joo, eli tuossa on ensimmäinen, että millainen sun elämäntilanne oli ennen kuin susta tuli omaishoitaja? No se oli sellainen, että minä oli ollut yrittäjänä ja on vieläkin, ja sitten puoliso kävi töissä ennen kuin se sairastui niin Mikkelissä täällä töissä. Ja sitten se 2014 muuttui se tilanne, kun tämä sairaus tuli. Oikeastaan se rupesi vähän aikaisemmin 2013 sitä vaivaamaan. Ja 2014 vuodesta sitten on niin kuin 6 vuotta takaperin niin kuin virallisesti. Mistä sä huomasit, että nyt jotain on pielessä? No, sillä rupesi työtevossa tulemaan ongelmia ja se joutui olemaan sairaslomalla ja sitten laskujen maksu rupesi tökkimään ja rupesi tulemaan aina sitä kyselyä, että mitä tuuvaa kaupasta ja se oli niin kuin alkoi olla päivittäistä. Sitä ruvettiin vähän huolestumaan siitä, että mikä hätä on. Miten se eteni se tilanne siitä sitten? No se eteni sitten sillä tavalla, että tilattiin tuonne keskussairaalaan aika ja lääkärille ja sitten magneettikuulu ja sitten sen jälkeen se, kun käytiin sillä lääkärin luona, niin sittenhän se vahvisti sen, että se on Alzheimerin tauti. Minkälainen tilanne teillä on tällä hetkellä? Tällä hetkellä on sellainen tilanne, että minä jatkan edelleenkin työelämässä ja tämä puoliso on nyt tuolla jaksohoidossa 2 viikkoa sillä jaksolla sitten viikon kotona. Millaista se on olla oman puolison hoitaja? Lähinnä, että millaisia tunteita se herättää? No kyllähän se välillä on aika raskastakin, mutta on se nyt siinä, kun sen on saanut tuon jaksohoitohomma pyörimään, niin on se nyt helpompaa. Mitä se oli silloin, kun ei niitä ollut vielä. No sitten kun sun puoliso on kotona, niin millainen teidän päivä on? Se on sellaista, että aamulla noustaan sinne 6 maissa ylös ja vähän ennemmin nousee ja syödään siinä aamupalat ja sitten meillä käy sellainen perhehoitaja, mikä mahdollistaa sen, että me pääsee käymään töissä. Se on sen päivän meillä. Minä tuun sitten töistä kotiin tuossa 3 jälkeen tai 3 maissa, niin ollaan sitten sen kanssa 2 ja siinä se menee. Mitäs hyviä asioita, hetkiä arjessa on sellaisia sairaudesta huolimatta? No onhan niitä tietysti, kun saa olla siinä vielä kuitenkin kotona, että pystyy jonkun verran olemaan siinä ja onhan siinä tietysti hyviäkin hetkiä meillä. Eihän se, niin kuin se ihminen itsessään ole muuttunut sitä sillä tavalla, vaikka se nyt tuo muisti on mennyt huonoksi. On se kuitenkin periaatteessa sama ihminen. Elämä jatkuu kuitenkin. Kyllä se jatkuu, ei se vielä tähän lopu kyllä. Mitkä siellä on, niin kuin sä vähän viittasit siihen, että on raskaita, vaikeita hetkiä, niin haluatko eritellä? Sehän se oli siinä aikaisemmin, kun se oli se asioiden toistaminen, kun sitä, mitä pitää lukemattomia kertoja toistella samoja asioita. Ja sittenhän siinä on yksi, mikä siinä on, kun sä näet melkein viikoittaisen, että nyt ei tämä asia enää luonnistu. Että se menee eteenpäin, niin kuin, se on niin kuin käänteinen, kun pientä lasta avittaa pienenä, niin se kohta sitä ei tarvitse jeesata siinä enää, niin tämä menee ihan toiseen suuntaan. Joo. Se on niinku se on niinku sen huomaa ja silleen mahan mitta, niin se on niinku se vähän aina mietityttää, että miten tämä menee. Onko teillä muita palveluita? Ei meillä oikeastaan ole mitään muita palveluita. Mitä kautta te saitte tämän perhehoitajan järjestymään kotiin? Me kuuli siitä naapurista. Se sanoi, että tällainen olisi mahdollinen, että se on etsinyt töitä ja sitten me otin tuonne siihen yhteyttä ja Essoten kauttahan ne pyörii näitä palveluneuvoja. Niiden kauttahan se sitten hoituu tämä.
Meillä oli 2 aikaisemmin, mutta tämä on nyt tosi hyvä ja sitoutunut siihen. No mitkä on niitä asioita, jotka auttaa jatkamaan omaishoitajana? Onhan meillä täällä näitä ryhmiä, mitä tuolla Mikkelissä tai muistiyhdistyksellä siellä on käyty yhteyksiä pidetty joka kuukausi vähintään. Ja onhan sitä tietysti sitten jotain harrastuksia. Paljon käytiin silloin tanssimassa aina, kun oli vielä puolisokunnassa. Olen nyt käynyt itsekin vähän. Ja onhan niitä sitten ystäviä, joitakin lapset ja aikuiset lapset ja sitten on puolisollakin. Niiden kanssa tavataan aina. Tosi hyödyt ei ole kaikki tällä alueella, mutta kuitenkin pyritään näkemään ja soitellaan. Kyllä se on, siitähän se sitten koostuu. Sillä tavalla. Onko sulla tullut eteen semmoisia hetkiä, että olet joutunut miettimään, että miten kauan niin kuin itse jaksas omaishoitajana? No kyllä tuossa on tullut ei nyt ihan äsken, mutta tuossa aikaisemmin silloin esimerkiksi viime keväänä oli vähän semmoinen vaikeampi jakso siinä. Ennen kuin sai pyörimään näitä jaksohoitojuttuja, kun sitten tämä korona vielä tuli siihen sotkemaan, se viivästytti sitä sinne pääsyä. Kun oikein tiennyt silloin, että miten menee mikäkin. Silloin on vähän niin kuin sellainen vaikeampi jakso. Oletteko te puolison kanssa keskustellut, että mikä se hetki on, jolloinka ei kotona enää pärjäisi? No ei ole siitä nyt ihan äskettäin puhuttu kyllä siitä. Kun tuo toimintakyky tuosta vielä jonkun verran menee huonommaksi, niin kyllähän se niinku, ei sitä enää sitten pysty olemaan. Se tarvii sitten niin paljon sitä vuorokausista apua, että ei sitä yksinkertaisesti tule mitään. Eikä se ole varmaan mielekästäkään sitten, kun se menee tietyn rajan ylite. Onko sinulla mitä haluaisit sanoa muille samassa tilanteessa oleville, nimenomaan miehille tai ylipäätään? No joo, ainakin sellaisille, ketkä on niinku samassa tilanteessa, että on niinku vielä työikäinen niinku itse ja työn ja tämän omaishoitajan yhteensovittaminen, niin se on kyllä sellainen yhdistelmä, että sitä kannattaa kyllä miettiä 2 kertaa, että alkaako siihen. Jos vaan suinkin löytyy jotain muita vaihtoehtoja. Se on aika raskas.